lämpimästi tervetuloa ampumaradalle. Aivan mahdotonta se ajaa. Joo. On meidän sotiemme veteraanien siellä taistelleiden miesten ja naisten ansiota, että me saamme olla tänään täällä Pertahallinnan radalla muistamassa talvisodan perintöä tällä ampumanäytöksellä ja sitten sen jälkeen seuraavalla kilpailulla sekä sitten tuolla teltassa ruokailun merkeille niille, jotka eivät kilpailuun osallistu, niin menkää sinne syömään. Talvisota 105 kunnianpäivää. Talvisodan henki. Sitä henkeä me tarvitsemme myöskin edelleen tänä päivänä ja varsinkin jatkossa tässä kuohuvassa maailmantilanteessa. Suomi 100 vuotta. Vapaussota. Veli veljeä vastaan. Toivottavasti me emme sitä enää tarvitse, vaan Suomen kansakunta on yhtenäinen. Olkaamme itsenäisiä, olkaamme yhtenäisiä. Puheesta tuli liian pitkä, niin lainaan kenraali Adolf Ehrnroothin sanoja. Suomen rajat ovat maailman suurille toisarvoinen asia, ei meille suomalaisille. Kuten hän aina itsenäisyyspäivänä perinteisesti kommentoi, Suomi on hyvä maa ja paras meille suomalaisille. Jumala varjelkoon Suomen maata ja sen kansaa. Tervetuloa talvisotakilpailuun niin kilpailijana kuin yleisönäkin. Olette kaikki lämpimästi tervetulleet. Ja nyt alkaa tämä ampumanäytös. Pyydän teitä ystävällisesti suojaamaan kuulonne. Anteeksi, esitellään ensin aseet. Veli-Jussi Laikila, ole hyvä. No niin, kiitoksia. No niin, tervetuloa puolesta tänne ja olen saanut viranomaisilta luvan, jotta saamme vähän näillä sarjatuliaseilla tänä päivänä avata nämä talvisotakilpailut. Ja ei muuta kuin täältä löytyy ensimmäinen täältä reunasta konepistoolimalli 44, eli Pelti Heikki. Ja tämä varsinaisesti ei rintamalla ollut tuo sitten, jotta sellaista. Sitten on konepistooli malli 31, onko se kakkosmalli, minun suujarrut kuin muut. Sitten on konepistooli malli 31, eli se on aivan ensimmäinen ykkösmalli. Ja sitten varsinaisesti tämä talvisotahan ei tuo steeni kuulu, se on siellä Normandian maihin ollut ja niitä Suomeen tuotiin sitten romukopallisia tänne ja sellaista. Ja sitten löytyy Lahti Saloranta, Pikakivää, ei kun Emma, joo, eli venäläinen Nekkaremi. Ja Emmaksi sanottiin tuon lautasen vuoksi sitten. Sitten on 2 kappaletta Lahti Saloranta malli 2 pikakivääriä. Ja siellä viimeisenä sitten on Maximis konekivääri. Myöhemmin 200 vasterunaa ja 200. Tänään suveta kuulun. Suojatkaa kuulomme ja ammutaan etenee täältä oikealta vasemmalle tänne. Lamputaan käsikoopeella ja sitten lähdetään sinne päin ja uskosta toistua. Suojatkaa kuulomme, ampuma-asetta aateen. Ampuma-asetta aateen. Lataa! Ja sitten Pelti KP aloittaa.
Se oli alapahuvia.